Miksei tää nyt lähde palaamaan? Terve! Ai vittu mulkku, saatana! Ei tuossa vittu mitään vitun ideaa. Vittu, kuka vittu tuo vittu äijä? Se oli Lenni, vittu timaattipöksynen homo. Jätkä. Jotain PvPtä, jos saa hakata jotain. Vaikka tumpuu, vittu, ihan se ja sama, mut jotain. Mitä molemmat puskee päälle? Aina tuli pani henki. Vittu se laava pukähti, vittu jätkä, nyt menit lomaa ansaan. No niin menin. No Miffe on lovisit. Oi vittu, miten se Klutsas. Emme oo Se on puolet. kusen legitteko. Ne kusin legitteko. Vittu mitä paskaa. Ei meillä riitä vittu resurssit raidiin vittu. Joo, en lähde aloittaa. Joo. Tuu vaan. Älä vittu tuuellaimpas. Öö. Se palaa se, oi! Koirat! Mikä se? Koirat! Koirat kuolee. Eikä kuole kun ne teleporttaa kun me emme kauas. Ne jää sinne istumaan. Oi, vittu, mikä seivi? Sitten se on löytänyt niin palaa mihin purki. Oi limaakin vielä vielä. Ränkää pois. Ja yksi lohi. Täällä on jotain niillä roskaa. Ja me käveli siihen, voi vittu. Hojo. Hyvä! Ai vittu. Älä siihen Miffe tuu siihen. Oi nyt meillä on jo piskeäkin. Hetkonen! Oi! Mikäs kukka tää? Crimson Fungus. Crimson Fungus. Kävi uimassa. Joo, huljuttelemassa. Huljuttelee tuolla vähän. Kato pyörii. Nyt se Nyt tulee tulee. lonkeroinen. Se vaan piti sen. Anna vittu tän. Saatana. Saatana ipana. Katteli ja vaan ja lähti menneen. Ois voinut jollain tortsilla merkata sen. Niin. Hyvästä sen nyt tänään kun paskaa housussa itke. Niin, turhaan nää pyyhki. Niin. Tai en tiedä, onko se turha pyyhkiä. Oi! Eikä auta kaurapuuro. Nyt on puurot syöty. Nyt on puurot. No niin Miffe. Noniin. Päästäänkö kotiin? Tusikkaa saatana. Syöt sikkaa. Koko aika tulee uusi kulo täältä. Äiti. Mä päästään vittuun täältä. Oh. Miffe, me päästiin vittu. Voi vittua! Ei parantunut tilanne vittuakaan. Ei. Nyt kun se vittu avaa vielä reitin johonkin keskelle merta, niin vittu me sanoo. Oi jumaa, mitä me vittu sanoo? Eikä oo. No vittu on! Eikä oo. Miffe? Ai talvella. Miffe! Mitä vittua? En mä käytä käyttötrasta, kun tulee lämpimät säännöt. Tulee ihan vituusti lyö puu. Ei voi olla.